Näin ne frisbeegolfreissut vaan muuttuu työnteoksi. Täällä on tota hirmunen poppo. Moi Väiski. Tällainen kaveri. Tommonen kaveri, tommonen. Ja sit on... Oho, mikä se on? Se on piikit. Moro. Moi. Mitä Tuuve Jansson? Ihan hyvä. Nice. Jokaisen pussaat syntyä. No niin, oikein mahtava päivä ja tervetuloa uuteen niin videoon. Päät kiinni, äijät. No, meitä on iso kööri täällä. Kuusi äijä, missä ne kaikki on. Moro. Moi. Terve. Kuusi äijää. Joo, ja tota, lähdetään pelaamaan sellaista CTP-kisaa, eli otetaan joku 6 tai 8 väylää ja tota, simppeli. Pisteen saa se, joka on lähimpänä korjaa, ja katsellaan sitten väylien loputtu, että kenellä on eniten pisteitä ja näin. Eli tosiaan meillä on Tuuve Jansson, Toivo Venäläinen siis. Peeti. Puudelikoira. Puudelikoira. Sitten on tota, Rudi Väisenen, kaikki tietää äijän. Tämmönen todella virkeä, volainen ja lapiomies, catting. Aina iloisella päällä. Kyllä. Hyvät jutut. Melkein samalla niinku Antilla. Eiköhän me lähetä duunaan. Sitten on tietenkin minä poika. Ja lähetään tästä kakkosväylältä liikenteeseen. Nuori poika, nuorin poika aloittaa. Tuulta löytyy aika hyvin vähän paljon. En näe. Siellä. Piskaisee. Siellä. Potilla. Oho! Skippas kautta. Perkeus. Autissa. Sieltä. Kanava omistahan painaa sinne. No niin, eli Tuuve Jansson ottaa heti jumaleissa, että oli huonoja heittoja kyllä oikeesti. Jos 7 metrillä voittaa CTP, niin on kyllä hyvä. Ei. Mä heittää lähemmäs. Hipiit. Ai. Myit. Sekin on oikea. Yes. Hetko on ääne. Hetko on ääne. Ei mitä lähin on. Ei mitä kuin mitä. Akseli Waylow. Ei voi olla. Vajaaksi jäi. Kyllä vammaistuu. On meillä lähempänä korjaa kuin Eero. En mä heitin vielä. Flip catching. Voi olla aika lähellä. Se on varmaan lähin. Jep. Katos. Täällä on minun kiekko. Tuolla on Toivon. Mitataanko me sille? En tiedä. Ehkä mulla voi olla vähän tämä, mutta katella. Päivitämme kohta tietoja. Minä voitin tämän väylän, jes. Miltä tuntuu? En huomannut äijää siellä. Otto catching. No niin. Hei, mene idea. Nyt on. Siellä. Hei! Smooth, mutta mitkä kikit, skipit? Malt. Smoked. Coin. Ei. Tämmönen todella virkeä, volainen. Addinkin ottaa pisteen. Kyllä. Onks kivaa? No, joo. Videon 4. väylä on tällainen. Tänne, sieltä tulee.
Oi, tolla voitetaan varmasti paljon asioita. Kyllä tolla tulee CTP. Näkö poika siihen? Jos tolla voitetaan, mä ottaa sulle Lamborghini. No niin, kaikki heittää tonne. Väisälä, mitä siellä on uppossa? Jos Tove voittaa tonne. Moi. Niin Väisälä, näytähän mistä sut on tehty. Ja puhu. Minne hemmettyy? Toivo vielä luotisiuhu. Me heti kuitenkin komeeta taakse. Se on kiit 50 metriä siitä kohdasta, mitä sä heitit. Heitetään pitäis olla toinen siitä. Ei sun näyttää siitä. Hei. Ei jaksa pitää. On se lähempää kuin mä. Oh, on se rinki se. Ei vieläkään pitää. Se on kuitenkin 4 väylää pelattu. On matkaa alle, niin kyllä tomaattiin. Ei vittu pömpeli. Miksi minä kuvaamassa? Ehkä sä saat zoomata. Joo, otti kivan. Voi olla meitsille muuten pojoja tarjolla. Toivottavasti ei. Jaksa myydä lähemmin. No niin, meikäläinen voitti tästä leirulla, reilulla metrillä CTP:n ja... Hello, Otto. Hi. Do you wanna speak English to the video? Yes, so we have the Tove Jansson on the tee there. Tove is also a well-known author after writing some Moomin stories. He engaged in professional disc golf career. Now he is sponsored by Latitude 64 and is throwing some really good plastic. Very nice. Sal svenska to me. En. Et halua puhu ruotsia. Joo, en halua. No, elikkä viides väylä videolla on tämmönen väylä. Yes, let's go. Mitä tekee Väisän muu? Jossain siellä on ihan aurinko paistaa täällä. Siinä. Purella. Purea väylää. Rikki. Taas yksi mies lisää pisteille. Volasen poika. Oho, jalka ups. Kuudes väylä on tämmönen väylä. Kyllä kaikki tietää. Jos ei tiedä, niin ihan hito sama. Ai! Kyllä käyttöön niin. Osu se ketju? Kilaatti pikkasen. Se muuten oikeesti osuu. Helvetti, menee nyt paikoille. Hei! No niin. Tuu pois. Kille. Se on muuten hänes. Se on ihan heikko. Hän varmaan voittaa. Kiitos, kiitos. Thank you, thank you. Yes. No niin, campingmakkara. Meni kuin easy. Kika mikä ässi. Herranen aika mikä hei. Aika lähellä. Aika hyvä hei. Sieltä tulee väylän voittaja, Kätting. Oletko hereillä? Äijä tuli tasoihin munkaan. Niin taisin tullut. Valesi Toivola 1. Joo. Volasela 1. Siinä hänen oli pistet. Siinä on. Sun... Se on hyvä. Katsotaan, pääsee kukaan lähemmäksi. Siis tuo on suhteellisen vaikea, kun tuo on matala. En tiedä, mutta vähän kuin... Do you speak English again? Koira ulkoa. I'm having complications with my dog collar. What dog you have, Rotu? What dog, Rotu? Large. Oh yeah. Oho. Hey.
sieltä ei kyllä voita tätäkään. Ei. Viiti Akkunen. Hyttyselle terveisiä. Hei! Hei! Hei. Contender! Oh. Oi! Ei! Ois saanut mennä. Ois. Hetko on näin. Menikö se yli vai menikö se? Läpi se meni. Alakautta. Tääkin meni. Hei! Hei! Anna vaan hei! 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 Toi olisi ollut smoothie. Smoothit kuvaukset olisi ollut, mutta äijä kusi heitä. Joo, voi että voisi. No niin, tosiaan. Mitäs täällä nyt tehdään? Minä voitin tämän väylän. Eli minulla on 3 pistettä ja tehdäänkin nyt näin, että pelataan kaikki viimeiset 3 väylää, niin saadaan, koska minä olisin muuten jo voittanut. 8 on liian vammainen luku. 8 on vammainen luku, kuulemma. Päällöt, niin kontenttia joo ja näin. Kyllä. Volaan hei. Sinne taisti. Ja naps. Se on siellä. Eipä ollut. Ja Väisänen kouluttaa jokeria. Hei. Väisäsen tähti hetkiä. Se on aika lähellä. Ei. Ei. Hui saa. Näin. Toi tori on kauempana mitä sä liian. Hei. Se on siellä. Ei sopi. Ei. Too much. Ei. Too much. Väisänen, mitä teit? Voitin. Ottaa sieltä pisteen. On vielä pelissä tiukasti mukana. Tiukkaakin tiukempi taistelu. Ei olla enää nollissa. Jää. Väli. Joo. Hyvä. Se on muuten aika lähellä. Se on aika kiva. Ei muuten tervehdys. Ai, ai, ai. Ja jätettiin tuo äskönen väylä, eli väylä 20 välistä, koska tii oli todella huono, niin menemme heittämään tuonne jonnekin nelosväylän viimeisenä. Kuka heittää seuraavaksi? Rudi. Hei! Gap moi! Se on CTP siinä. Ei oikeesti. Menikö se välistä? Meni, mutta osuus. Se oli no. Aika paljon Antsa. Nyt. Hei, pommikujalla. Hei, aika räväkkä. Contender. Content creator. Liian korkea. Caddingi pääsi lähimmäksi ja tarpeeksi jengiä, jotta shottilauta. Vaali osalta en jäiske pravda. Hais hämmi hälli säpingi näk. Heng. Siihen meille, otat se pyörää, sit mä kähettän alas. Et sehän asut ihan hito lähellä. Joo joo. Mä tykkäsin tästä. Moi. On muuten. Onko pentti? Ei, mutta... Aika kiva puu osuu. Puukatta millään. Kuka hän on? Mitä? Tästä ei sitä tulla kuulemaan. Kuka siellä? Mä otan kuulemaan. Meidän. Uuuuuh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 
Ei siellä oksia ole. Oho! Sä saatte pysähtyä. Mä haetan toisen video päin. Joo, tosiaan tässä kävi näin, että Gaddingihän sen voiton vei puun kautta milliin ja hymyili. Joo, en tiedä näkyykö videolla, mutta varmasti hymyili ihanaa hienosti. Mutta näinpä se käymään. Gaddingi ottaa sieltä helpot pois. Kiitos, kun katsoitte videon. Tykätkää videosta, kommentoikaa, tilaakaa kanavaa. Me nähdään seuraavissa videoissa. Se on moikkelis, moi ja heipsulis, tervehdys, moikka.
Hei!